No joo, niinpä. Rautiikalle postokuusiis. Rautiikalle on tarokirjassa ollut sättynyt meitä. Mutta mun näin sen tahkan niippik, niimaakker. Tällä varra. Mä en kohdassa muu tiekkaan kuin munnekin. Mitä tahka niippit karvasta tahkojen niipiplaadissa. Ja tämän mun aalikin kautsilökin ja mä kautsilökin niin jekkopirrasin. Oidjon paalataka suohkana näringskontoudus. Järjellä saatanko mun alkite. Läkä muus hallu alkite. Man halks sällskappai med sällskappai ja jälkeen raahkeiden niippi. Ja mun man lusi homma enäämiin ja läkosonta takka meille kannalki. Ja mä käyn nämä tälle. Mun nekin nähdä snihkin ollut ja lekin sieltä tuolle tolkantan. Ja ikinä leikkaa parkumi sahti se käs. Parakat äänas. No mun valten lohken aika muka sahtan tämän kalmannasta sai. Tällä ennenlaikin tällä joku teärää kuultakes, mikä alkit tiko niippi, kun tällä on näringscheffa tilbyytä Taana kommunissa. Tällä Taana ollut, minä triiviikke, leikkä triivintä, minä tiedän, mä kuuhkaan, mutta leikkä kyllä. Niippi takan muhtun jäkit, mutta meillä hallikin vuoditan. Ja tällä lohkan kanssa on kähtsellä kautta saappi, ja koktekin interesseitä vuotakennassa. Ja mun lohken juokalla mun kanssa saat kähtsellä. Tällä jaksisais kahpi, millä raahkalla. Ja millä me kolmas meiltä jaksisais kahpi. Ja ne sattui tällä jaksautamme jouluun. Mun vilpälsi lastabiila. Ante Brantsi, me voimme myödjätit. Masiinitoppe. Taanas. Ja vietsemme ja me jouduimme puulifältäs päästötievastolle. Ja sieltä johko musiikkiälle ja me johko kurriimen kuormi. Hän tuli koulumasiineista ja lossaatinkaan muutuma. Ja nuo sieltä kun mun reaalikin toppen kielläris rahkaita vähtäkö niipävärksteitä. Ja mä ei muodon teit pajaasi. Ja mun muuten makkakin ohpo niippi rahkai heris. Mutta mukana kun tarokille eksperimenteera eikä lähdö till. No ja nuo mä ei mun kuin hodjon till. No tahkaa muutun niippiin. Ja hodjon väl skolassa tilbyytä alkette valmistakar valgfag elevit. Tohko outapäin vahkus. Ja mun valtin juuri. Tässä tänne diinimme. Ja jos yksi jäämies vastaparukin, mutta tietysti yksi joka temannaan kalopana siitä alkukoskalla. Mutta mä aikoin ja mun tää oli niin populaarisia niitä eleviä, että mästä riitelis kohta kristihkana teki käs päässä rahka jämpun äänemus niippit. Ja leikki vaan tuossa vuosta pestillekin ihan ruhtus ja familiin. Harvidan. Mutta mä aikoin ja sitten nuossa muka loitin tänä turista tai hoitin pankkeroitin turista pouttamaan musen plakahta broschyyrat och bytjun färra osaa. Ja poutte kämpin biilla ja kämpin biilla min kämpin on ne vuotsia pisaanes mästä pisaani. Mä ei missä jahkan kun pulivältele toppele takkar. Vaikka musta eikä siltässä. Mä ei oikein telekin ollut mä vuotsia mäddellä ei pisaan. Muhtu tuus pisaani. Me käyn ne molkusta ja minkä takalle. Meikä fötten kaun holla paikki. Koska turista saat. Tätä teikun tiini. I nienkä tiini vuoti rampuuri. Tää niivatsuka nuo tälle. Maussun tälle tässä lönsammu. Näin me söy. Otaimme tomkkaa taas, koska tallen.
Han kallar niitä luottanut. Taas on hallitus tuoda trafiikka jylsä tihti. Turistitrafiikka. Ja muuta mana just manka jäkin utan me otsimme lopi. Valtiin hutskiviä suosia. Mutta me otsimme maailma siellä me rahka imlaan. Massa verksteitä ja jaranpuur. Vuosi. Ja alkin, te alkin ämpö produsere. Ja kauden puri olla malli tahkan manna jollain näppöjä. Päärämaisia. Olla niiveplaadi, me on täällä leverantöydä. Mä olikin hermo purit. Ollut ramppu, teit niiveplaadi. Mun muuten polta rampuuria ja posta saatti me chalaa ja nuolaka. Mutta tämä mä tiini eli nuolaka muutin tyyskä. Tänne tiini vuoromusa. Mutta kalmana ja mun tei tämän parkan tinna mun jahkan kuoktelikin jejekin virrasin. Teikö niippiko. Tässä ollekin nyt olkaan teittäkö linahallin hoitnikin. Mun massin suormakan mehiä. Tän parkkuin. Ja tietenkin teu silleen tämä parku. Täällä ei istu tuolla parku. Ei stöyvän vuonna. Mun akipäivä oikein siivaan kehpä ja tein ahreviemistä tällä. Nuo lohkoi touhteli mun tietenkin. Ja nuo on tällä. Ja täällä mun pensionista. Ja tuossa hoikka mua, tekikin mä idea.